Ready to roll, motherfucker! Så det hon har varit jag. Prisoner. Shit! Did hit. First did hit. It should have been 105. God damn it. But I don't hit that thing. I don't wanna miss the thing! And last time I cannot. I mean, I don't know that melody. What? It's so slow, I'm gonna lose. I'm gonna be on the red. Which you can do. Even if it's perfect strafing here. Yeah. Red is Satan cash. Green money. Red is Satan cash. Satan cash. Cast from hell. Ei ollut hyvä. Ei ollut hyvä. Bullshit! Leave me alone! Free. Fucking RNG. Little bit too low, I aimed. Yeah.
good, but whatever. It's whatever. What's that? That's bullshit. It's not yours truly. It's bullshit truly. Fuck! Should I restart? This is bullshit! Boy, it's shitting me! It's shitting all over me! I fucking hate this fucking RNG bullshit. Oh, that's good, RNG, okay. Thank you, Nolly. Thank you so much. I'm gonna put you a moderator on my channel. Oh, that's pretty good. Still staying in the game. I'm gonna try to do it perfect here. I'm gonna try doing perfectly here. Fight! Fight for it! Okay, please give me this fucking. Thank you! Motherfucking thank you. I don't need those seconds. Fuck it. It's so funny to be like 7 seconds in front after a key zero. Like I was prior to this. It's so funny. I'ma take a risk. I think it's worth it. You're worth it. Bitches, you're worth it. This flowers, I mean. Flowers. Lovers, you're worth it. You're worth of these lovers. What I'm talking about. Okay. Happy ending to this stream. Let's go. I'm gonna save some health for the next level and next boosts and stuff like that. That's pretty good result. Ha ha ha.
That's bullshit. Once again. Once again, this bull is shitting with me. It's fucking shitting on me and it fucking smells! Fuck. Once again. At least I'm perfect at that. Hidas. Mä siis nopeammin ampunut itse sen sitten. Okei. Okay. Mun täytyy varmaan vaan ottaa tää heltti ja mennä yli. Viimeinen kuti. Tässä on maiks tulla ennätys tänne. Joo, se tuli. Ei riittänyt. Huono kulma vähän. Hidasta. That's pretty perfect. Oh, sorry about that. That's my bad. Really. No, really. Everybody knows I didn't mean it. I'm glad they don't hit a thing. It's not strafing. I mean, I think my keyboard is dying. I've been running so much of this. Glad it was enough.
New record. No, but 6 seconds. Thank you. I'm glad I got this year. Oh shit, got lucky. Mä pääsen yli 10 sekuntiin tässä varmaan tän jälkeen. Mäkin uskoisin näin. Mä luulen, että menee yli over 10 seconds in front. I will be after this. I got lucky. I think it's gonna be a new record here. Yeah, it's a new record. Okay, this boost. Let's do this. I can win like 10 seconds here if I can get this right. It's perfect. It's perfect. Oh, I'm coming for you! I feel like it. I feel like the record now. I'm starting to feel the things. I can feel the butterflies already. Wait for it. Shoot again. Good, we good. Oh, I didn't get it down. Too bad. Unlucky. Fucking cows. Okay, I'm not gonna do this any differently. Would have been so glad that it would have gone. It's over 20 seconds in front. Woo! I'm getting there. I need just some basic run to get this down. Some basic run. Can I have some basic run? Basically, really fast run. Let's get it done. Jesus, se osui muuhun. Tuon mä sain auki. Se on auki.
Se on auki. Mä yritän saada se helttiin tossa nyt. Toi just. Tämä pysähtyy itse. Mitä mä teen? Mä tiltissä. Okei. Okay. Mä oon tiltissä. Mä tilttasin. Mä menin tilttiin. Täytyy nyt miettiä, riittääks mun healthi tähän boostiin. Musta pitäis riittää. Ei vittu, he 6 healthiä. Vittu ei. Nyt. 32 sekkaa, oho. Holy shit. Mun täytyy hakea se kukka. Vittu, tää on paljon. Se kyllä näyttää tosi isolta numerolta. Niin se voi olla noin paljon. Kukka, kukka. Mä tarvitaan kukkaa. Hän kuolee, jos mä en saa kukkaa. Come on! Okei. Okay. Toi on ihan hyvä. Toi meni oikeesti vähän peräs, että... Mulla on parempi loppu. Mulla on 30 sekkaa parempi loppu kuin Nassilla. Mieti sitä. Oh, vitsi, kun mä bunny hopan. Paska säkä. Se on silti nopeampi. Yes. Nyt tää kunnialla. Mulla on hyvä heltti tässä. Siltä voi olla iloinen. Älä osu, älä osu. Thank God. Se on perseestä, se osuu. Tohon save. Harmi.
Toi ei mennyt puhtaasti. Toi oli huono. Mitä riski? Oh. Mulla on sentään yli 100 se riittää. Tää lagaa tää peli. Tiedän miksi. Tästä pientä rukitusta. Mun frameratet tippuilee. Se heikentää ehkä mun suoritusta ihan hiuka. Se meni jotenkin hassusti tänne vasempaan reunaan. No, fuck it. Tää lagaa tää peli. Vittu tää crashää vietä runia aikana, mun semmonen tunne. Jees, on siinä vittu. I'm getting there, motherfucker. Tää jos mä sanoisin, että mun makeboosti onnistuu tässä. Nyt nassi rupee jäämään taakse. Nyt tekee perävalot vaan pilkahtaa. Not perfect.
Mä en tiedä miten mä hävin serpentissä. Eiku nolikas tässä mä hävisin 5 sekkaa. Miksiköhän? Kaikkea ymmärtää. Tää on se vitun kirottu kenttä, ettei se oo. Jes, tuli hyvin kyytiin. Ei, siinä oli ennätys viimeksi. Saanut sitä helttiä. It's coming a new era. New era starting. Okay, we go. Come on. It's not... Come on. Vittu, nyt täytyy saada decent queeni. Vittu! Mene liian tiukalle. Mä vaan juokseen. Mä en voi boostata. Nyt on välttävä osumat. Ei. Thank you, motherfucker! Yes! Okay.
fucking record! Fuck! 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 Mi dà vittu, hai un miss! Ei vittu, onneksi olkoon! Tulla vielä viimeis lopputunnan ottaa. Oi oi oi, alku on ihan paska. Tää alku oli ihan paska. Ennätyksiä, ennätyksiä, vitusti ennätyksiä. World record! World record, man!